lähtee nytten. Kyrsää tulee. Kyrsähän se siellä. Evo. No, Hinna. Niin sitten luulis. Hän yrittää evottaa, mutta hän epäonnistuu. Siellä tulee piste! Ja se on suoraan piste Föntsälle! Se on piste! Nyt tulee pian Färtti. Kuvaa tulee taas. Hyi hemmetti, täällä haisee. Täällä haisee ihan riisseli. Kuvaa tulee! Täällä haisee ihan riisseli.